Tarve Maasalo vastakkain aloituksessa. Maasalolla leveä asento, mutta Palve vie kiekon. Palve voittaa aloituksen, pelaa Kauppiselle. Kauppinen levittää. Hiltunen, Kauppinen, Palve ampuu. Hyvä laukaus lähtee Palvelta. Karjalainen torjuu. Palvetta haetaan. Palve saa kiekon, mutta ei enää olla teko vetosektorissa. Kauppinen, Hiltunen, Kauppinen pommittaa. Kauppiselta maali, vielä playoff maali puuttuu. Palve, ja kiekko menee maaliin. Kalliola ohjaa. Jopi Kalliola ohjaa olla Palveen syötön tolpan juuresta sisään. Kauppiselta vielä sanoin, että Kauppisen maali puuttuu, mutta se tuskin miestä haittaa, kun vieruskaveri Jopi Kalliola pistää kiekon lirauttaa maaliin. Jukurit tekee ylivoimalla 1-0 osuman. Joonas Kalliola tekee maalin, Oulapalve syöttää, ja täältä tämä tilanne tulee. Sammalmaa, Palve ja sinne kiekko maaliin. Kalliola ohjaa, ja tolle ei maada Antti Karjalainenkaan kerta kaikkiaan mitään, kun ei yletä, niin ei yletä. Tässä Sammalmaa käy kaivamassa Palvelle, Palve nopeasti Jopi Kalliolalle, ja ei tossa nyt verkot repeile, kun tuo kiekko maaliin menee, mutta menee tolpan juuresta, ja Jukurit tekee ylivoimalla 1-0 maalin. Karalahden rangaistus kostautuu. Hiltunen, Palve vauhdissa, mutta kolme ukkoa ympärillä. Takaa tulee Kalliola, Oulapalve suojaa kiekkoa, Jopi Kalliola tulee apuun, pelaa Palvelle. Hiltunen, Suhonen ampuu, irtokiekko, ja Jopi Kalliola pistää maaliin. Kalliolan toinen maali. Kiekko pelataan Teemu Suhoselle, Suhonen ampuu suoraan vastakiekkoon, ja karjalaisen patjatorjunnasta Joonas Kalliola on siellä paikalla. Täällä Hiltunen, Suhonen ja Kalliola. Kalliola on siinä hyvin tontilla, ja mailla käy. Näin. Siinä on helppo työ pistää kiekon maaliin, kun jättää Jopi Kalliolalle tuollaisen tilan ja mailan vapaaksi. Siinä saa kyllä keupapuolustus katsoa pikkusen peiliin tässä tilanteessa. Viivasta lähtee nopea laukaus, mutta kuka pitää Jopi Kalliolaa? Ei kukaan. Ja Kalliola antaa siinä taklauksen. Nyt tekee kipeitä. Kalliola antoi puhtaan taklauksen. Oli puhdas taklaus roppaan, mutta tuli vaan sellaiseen vastapalloon, että nyt on Kiiskinen siellä kentän pinnassa. Elisa Viiden mainoskatko. Sinne tulee sitten vahtimestarit Lapioinen ja Ämpäreinen. Todennäköisesti siinä, jos nähdään tässä tämä tilanne, no tästähän se tulee, katsotaan tästä, kun siinä on Kiiskinen kurottamassa, ja kyllä tuo pää edeltä Kiiskinen putoaa jäähän. Taklaus ei sinällään, ei ollut ryntäys, eikä sillä tavalla, että siinä vaan tulee luistelulle niitä vastakkain, ja Jopi Kalliolalla sen verran on kyllä roppaa pelissä. Laukaus kohti Heljongon maalia, Heljongon kilpikäyden torjunta. Heljongon pelaan tänään varmasti, ei ole ollut Heljongolla yhtään epävarmuutta. Katsotaan tässä Atte Mäkinen. Eetu Koski pyytää maalin eteen kiekkoa. Atte Mäkinen pelaa sen taustaan. Sieltä tulee laukaus, irtokiekko, ja se pistetään maaliin. Atte Mäkinen pelaa viivaan. Marko Kauppinen tällä, ja irtokiekko jälleen, kakkoskiekko sinne sisään. Toinen rebound-kiekko. Karjalainen kyllä ottaa nämä ykköset, mutta nyt hyvänä aika Keupan pelaajien pitäisi ottaa nuo kakkosmiehet pois. Onko Hiltunen, joka tekee tuon reboundin maali, mutta toinen rebound maali. Karjalainen ottaa ykkösen tässä pois, Kauppinen tällä, mutta kun siellä on sitten Hiltunen, Hyyppä seuraa vieressä, Pulliainen seuraa vieressä, täällä hyvin tuli alueelle Atte Mäkinen, ja jälleen sama kaava, vastapalloon puolustajan paikalta lämäri, tällä kertaa Kauppinen edellisen maalin tuolta tolpilta teki Jopi Kalliola, nyt Timo Hiltunen. Mutta katsokaa herraa numero 3 Hyyppä. Silloin lyödään, kun kiekko on maalissa. Olit niin myöhässä. Nyt Jukureten pitää pystyä puolustamaan jäähyttömästi. Tuleeko tästä sitten ratkaisu tyhjään maaliin? Ei tule. Pitkä kiekko tulee, mutta pääseekö siihen irtokiekkoon sitten Turtiainen? Turtiainen pistää kiekon maaliin. Sammalma ottaa siitä päädyn kautta syöttöpisteen itselleen. Sammalmaa kokeilee, tai sitten on sen verran pelimies, että heittää päädyn kautta Turtiaiselle. Turtiainen pistää 4-0 tyhjään maaliin. Pitkä kiekko ei tule, kun Turtiainen tässä on tämä high Brady pitkä. Ja sinne menee kiekko maaliin. Olli Tervo vielä tekee sukelluksen siinä, mutta ei pääse katkaisemaan. Tässä nähdään, palukiekko tulee
Paluukiekko tulee Jaakko Turtiaiselle, Olli Tervo. No ei se kaukana ole, etteikö Olli Tervo saa mailaa väliin, mutta riittävän kaukana. Jukurit tekee 4-0 tyhjiin, 6-54 jää erää pelaamatta. Karjalainen takaisin maaliin. Kysymyksessä Heljangon nolla peli. Heljango eteen edelleen hyvää pelaamista jaloillaan patjalla siitä etutolpalta kiinni. Ja nopeasti lähtee Jukurit vastahyökkäyksen ja kiekko pomppiko maaliin. Kyllä se pomppii. Nyt hyppii ja pomppii kiekko maaliin ja Joonas Sammalmaalle, kun tuo maali merkitään. Joonas Sammalmaa. Ensin sanotaanko, että annetaan hattu pois päästä, hyvä torjunta Heljangolta jälleen tuolla omassa päässä. Sieltä lähtee sitten vauhdilla Sammalmaa ja Sammalmaa sen työntää kiekona loppujen lopuksi maaliin. Pomppimalla menee, katsotaan tässä on Jone Sammalmaa ja nyt se kiekko isketään maaliin, mukana Samuli Piipponen. Ja näin kun näkyy, onko Piipposen osuma, tossa pomppii. Sammalmaa iskee ja kiekko maaliin. Jukurit 5-0. Tämä peli on taputeltu. Täällä vielä keskustellaan protokollasta välierä-sarjassa. 5-0 jäi lukemat taululle. Näin on saatu tämä välierä-sarja kääntiin. Ville Nieminen, ajatukset tuosta äsken nähdystä pelistä? No joo, oltiin vähän vajaita tänään, mutta meillä oli liian pitkä tauko. Me venyteltiin vähän liian pitkään ja mietittiin. Ja me ei päästy oikein siihen playoff-peliin kiinni. Että se oltiin sen takia ehkä tänään vajaita, mutta sillähän nämä hommat menee, että David tai jääkiekkokielellä David kerää nyt pieniä kiviä taskuunsa, millä heitellä sitten myöhemmässä vaiheessa. Kiitos. Sanotaanko tuloksellisesti kuitenkin 2-0 1-0 maalin perässä, mutta sitten 3-0 siinä vähän nötkähti. No joo, siinä oltiin. Me ollaan epätäydellinen joukkue, me tiedetään se, mutta me annetaan kaikkemme ja tänään se oli toi ja sitten perjantaina jatketaan. Antti, ensimmäinen kiinnitys puolustuspelaamisen perään, vähän perään kuulutit, niin nolla taulussa, niin ainakin se osaa toimi. No joo, oli se jo sinne päin, onhan tietenkin siellä vielä asioita, mitä pitää laittaa kuntoon, mutta mennään niiden joukkueen kanssa, käydään niitä läpi, mutta eka puoli tuntia hyvä meiltä, oltaisiin voi tulla vähän tehokkaampiakin, mutta hyvä Keupa puolustui hyvin ja hyvä maalivahti siellä. Ja sitten sen jälkeen tuli huono kymppi meille, sitä Keupa vei kyllä ja siihen on meille kyllä se asia, mihin äsken viittasin, niin siihen pitää kyllä saada vähän laatua ja epätäydellisiä mekin ollaan. Sitten viimeinen 20, niin hyvä meiltä, oltiin tehokkaita ja tylyjä ja laitettiin pelipaketti, ei muuta, kiitos. No entä vielä Kristian Heljanko tässä sarjassa nolla peliä, aika varmoittainen matsi. No joo, hyvä matsi, totta kai, jes. Perjantaina jatketaan aprilipäivänä Keuruulla, lauantaina ollaan taas täällä Kalevan kankalla. Kiitos tästä illasta.